Niin väsyttää, katsopa tulee. Tää on just sellainen, että on kaunis ajatus, että ihminen pääsee ulkoilemaan. Kun se on aloitettu, niin sitten vaan on hassua nähdä, että ei oikein kukaan halua. Eli mieluummin on viileämmällä kotilla. Joo. Se on aika rohkea pieni. Hyvä väri. Hyvä. Tuossa on lähempänä. Tänne tuli soittua, koska nämä ei ole syönyt. Et sä tarvitse tule. Ja sitten toinen oli myös se, että mä oon täällä Ei täällä ole paljon kärpäsiä. Joo, mä olen jo hyvin. On niin kuumaa. täällä on varjo. Kyllä se vähän vaikuttaa. Jotka tekee ja häärää ja muuta. Mutta sitten kun se laumakoko kasvaa, niin ne ikään kuin rauhoittaa. Joo, siis tavallaan siinä näkee sen lauma. Se on lauma. Se on niinku rauhallisempi ja tyytyväisempi. Se ei tarvitse häärätä. Tosta tekee hyvää, kun rapsuttaa. Juu, ja tuolta. Niin, ootteko te kaverukset? Ootteko kaverukset? Niillä on aika semmoset vahvat. No niin, kuvaa mua, mä tiedän, että mä oon kaunis. Ei, se ei ole apetta. Ape on tuossa. Pitää olla huijari. Niin kuin tossa, kun ajattelin, että tuo pitää tulla. Onko tämä pukki? Joo. Se nuuhkii tuota lentäkieltä. Ja korvamerkki myös täällä nähdään. Niin se on oranssipukella. Kyllä. Joo. Ja vaan toisessa kohdassa. Niin on pieni. Tai no siis pitäisi olla tuollaisella, voisi olla jo toinen. 7,7. Tai jotain sinne päin. Sinne päin. Niin. Mä en käydä tuon Eeron kanssa höpöttelemään, kun se ei tunnistanut mua. Se katsoo. Joo, tämmöistä tapahtumista. Siis mun oma yritys siskon kanssa pyöritetään. Tosi hän pyörittää nyt tuolta Etelä-Afrikasta käsin. Se oli etätyötä. Se on etätyötä. Eli hän ei vatkaa näitä kyllä. Ei. Halla käy grilliin ja tää on tommonen napostelujuusto. Joo, aivan. Tarviiko kuittia? Siinä on tämä kiva kiteys ja hermainen maku ja se jälkimaku mun mielestä on siinä paras, että aluksi kun mä olin silleen, että ai tää on niin hyvä, että aina tuli pala palan jälkeen, kunnes tajusin, että se on niinku paljon parempi kuin... Mä laitoinkin siinä yksi päivä, hei me nukutaan silloin, kun se on. Pitäisi meidän muistaa, että se on töissä silloin, kun meillä on jo ilta. Mä panen sullekin tosta sitten.
Ai yhdestä? Yhdestä. Vau. Niin, miten se kaikki sinne Minkä kokoinen se emolehmä mahtoi olla lopultaan? Onhan se on tää emo tässä näin. Tämä. Että kyllä se oli hyvinkin leviä. Varmaan. Ja kyllähän se viime vuoden lehmävasikoita, mitkä jää niin kuin emolehmät meidän. Toi korvamerkistä toi 2-alkuinen aina kertoo, niin kun se on syntynyt 22 vuonna ja se oli 89. Okei. Ja sitten täällä on 2 kolmosia, mitkä on niin ne on nyt niin kuin ekaa kertaa astutettavana tai sonnilla ja ne poikii sitten ensi keväänä. Niin. Niin teillä oli ainakin yksi sonni, eikö toi tuolla vai onko Eikö tossa se pyörä? Ai jaa. Joo, puhi on täällä, tuolla se meneekin. Mutta meillä on ihan sekakarja, että emoja on simmentaaleja, sitten anguksia on suurin osa periaatteessa emoista, mutta niissäkin on vähän simmentaalia taustalla. Sitten limusiini on toi puhisonni, mikä on tossa noin keskellä. Ja sitten nämä on simmentaali- ja angusristeytyksiä pääsääntöisesti nämä. Ja paljonko teillä on yhteensä näitä? Tällä hetkellä on 112. Missä se varsinainen navetta sitten? Se on 10 kilometrin päässä Lehijärven rannalla. Me ollaan vuokranavetassa. Vuokranavetassa Millä nää sinne kustetaan? rekalla. Eläinsiirrot kuljetusrekalla. Se on noin 5 tunnin homma. Kuinka usein se täytyy tehdä? Silloin toukokuun lopulla, kun tullaan laitumelle ja Niin, lokakuun puolella. lihakarjaa, että Joo, ja lokakuun lopulla. Niin, lokakuun lopulla mennään takaisin. Tai lokakuun puolessa välissä aika hyvin mennään. Mutta on se aika kiva, että ne pääsee ulos kuitenkin. Kyllä.